Mulla on jotenkin lähtökohtana usein semmoset mielikuvitusmaailmat. Aika usein ne pohjautuu johonkin nostalgiaan tai lapsuuteen ja johonkin tavallaan todellisuudessa koettuun muistoon tai paikkaan, joka on sitten värittynyt ihan semmoiseksi kummalliseksi ja ehkä sokerikuorrutetuksi ja taianomaiseksi. Että tavallaan ehkä toivoisin, että ihmiset pääsee tavallaan irti siitä semmoisesta arkitodellisuudesta ja ehkä jotenkin kyseenalaistaakin niitä todelliseksi koettuja asioita. Et ehkä niihin niinku semmoisiin muistoihin tai unelmiin ja toiveisiin kiinni pääseminen voisi olla semmoinen tavoite mulla.